Kiitos paljon, kun sain tulla taas puhumaan valvonnasta. Toivottavasti mun ääni kestää, mulla on ollut vähän köhää tässä. Kuuluukohan tämä ihan varmuudella taaksekin hyvä juttu? Ja kiitos vielä Onnille munkin puolesta, että niin kun tuo on niin mahtava juttu, että kun miettii vielä jokunen vuosi taaksepäin, niin tuohon oli aivan niin kuin, ei tuollaista niin kuin ollut olemassa, että ihan hienoa ja toivotaan, että se olisi valtakunnallisesti kattavaa, että vaikka tulisi lakisääteiseksi velvollisuudeksi, niin olisi mulle hieno juttu. Mutta tosiaan niin pyydettiin Lape-aikaisesta kehittämisestä, mutta mä ihan pikkasemme vielä tuonne taaksepäin, että mistä me ollaan tultu tähän tilanteeseen, jossa me ollaan paljon paremmin tietoisia siitä, että myös lapsia tulee kuulla valvonnan yhteydessä. Ja Suomihan on liittynyt jo tämmöisen kidutuksen vastaiseen yleissopimukseen, mikä on YK:n tällainen yleissopimus, niin jo kauan aikaa sitten, ja siihen tuli tällainen lisäpöytäkirja vuonna 2014, tai Suomi liittyi siihen. Ja Suomi päätti, että eduskunnan oikeusasiamies on sen lisäpöytäkirjan mukainen tarkastuselin. Se kidutuksen vastainen yleissopimus kuulostaa tässä kohtaa ehkä vähän hassulta, mutta se liittyy siihen, että jokaisen valtion, joka on jäsenenä siinä sopimuksessa, niin tulee valvoa sellaisia henkilöitä, jotka on sijoitettu laitoksiin, joissa on vapautensa menettäneitä henkilöitä. Ja siinä yleissopimuksessa on sellainen mahdollisuus, ei velvollisuus, mutta mahdollisuus, että siis kokemusasiantuntijoita käytetään sitten apuna näissä tarkastuksissa. Eduskunnan oikeusasiamiehen toimisto sitten alkoi tehdä pesäpuun selviytyä tiimin kanssa yhteistyötä ja sitten sieltä koulutettiin kokemusasiantuntija nuoria sitten tekemään näitä tarkastuskäyntejä yhdessä eduskunnan oikeusasiamiehen kanssa. Ja esimerkiksi nämä viimeaikaiset tarkastuskäynnit, joista on ollut julkisuudessakin, niin niissähän ne oli nimenomaan näitä OPCAT-tarkastuksia, missä on ollut mukana kokemusasiantuntijoita. Et se oli ehkä yksi sellainen lähtölaukaus sille, että me lähdettiin kehittämään toimintaa siihen suuntaan täällä Suomessa. Ja sitten vähän samoihin aikoihin, tai itse asiassa ideointi lähti jo vähän aikaisemminkin, joskus ihan jopa 10 vuotta sitten, lapsiasiavaltuutettu ja selviytyjä tiimi alkoi miettiä yhteistyötä sen suhteen, että miten me saataisiin lasten ääni kuuluviin siitä, että miten meillä, mitä kokemuksia heillä on lastensuojelusta. Ja siitä on tullut sitten tuo raportti Suojele unelmia, vaali toivoa. Et siinä oli myös THL mukana ja Lastensuojelun keskusliitto toki myös. Ja enemmän se keskittyi sitten sellaiseen, että haluttiin kuulla, niin kun ei, no toki myös siitä, että miten lapset koki, että heidän oikeutensa toteutuu, mutta että myös se laatu, että miten he kokee, että heidän kohdallaan on toiminut se koko lastensuojeluprosessi, laatu ja erityisesti sijaishuolto. Ja kyllähän sieltä tuli hyviä kokemuksia, mutta aivan liikaa myös huonoja kokemuksia. Ja se liittyy tähän valvontaan sitten taas sillä tavalla, että haluttiin tuoda esille sitten valvontaviranomaisille sitä, että kuinka tärkeää se on se lasten mielipiteen kuuleminen, koska sieltä tuli paljon sellaisia asioita, niin kuin yleensä kun lasta kuullaan, niin erityyppisiä asioita saattaa tulla kuin mitä aikuinen itse ajattelee, että mitkä on tärkeitä. Ja sosiaalihuollon asiakaslain mukaanhan kaikilla sosiaalihuollon asiakkailla, myös lastensuojelun lapsilla on oikeus saada laadultaan hyvää sosiaalihuoltoa. Ja sen takia se lasten oma kokemus siitä laadun toteutumisesta on ihan välttämätöntä myös sitten siinä valvontatoiminnassa. Ja sitten samoihin aikoihin, eli silloin 2010-luvun alkupuolella sitten THL, eduskunnan oikeusasiamiehen toimisto ja Valvira alkoi järjestää tällaisia tapaamisia, joista on tullut nyt sitten ihan vuosittaisia. Ehkä saattanut joku vuosi jäädä väliin, mutta periaatteessa kokoonnutaan joka vuosi käymään läpi sitten sitä, että tai se lähtölaukaus oli siinä, että miten se lasten kuuleminen otettaisiin mukaan, mutta että nyt se on laajentunut, että keskustellaan ylipäätään lastensuojeluvalvontaan liittyvistä kysymyksistä ja kehittämistarpeista. Ja sitten tultiin tähän LAPE-ohjelmaan, jossa onneksi yhdeksi painopistealueeksi tuli tämä sijaishuollon ohjaus ja valvonta, ja tämä raportti ehkä keskittyi enempi tuohon valvontaan. Susanna oli toinen puheenjohtaja ja mä olin siinä sihteeri. Mutta sehän olisi hienoa, kun meillä toimisi tuo ohjauskin myös paremmin, että ei tarvitsisi tehdä ehkä sellaista jälkikäteistä valvontaa, vaan meillä ohjattaisiin myös lastensuojelua siihen suuntaan, että ei tarvitsisi puuttua jälkikäteen epäkohtiin, mutta
siihen tuun sitten vähän myöhemmin. Et se yksi toimeksi, meillä oli siinä ryhmässä oli monta, tai tässä raportissa monta toimeksiantoa, mutta että yksi niistä oli sitten, että luota sellainen valtakunnallinen yhdenmukaisuus siinä, että se on ollut varmaan jo pitkään tiedossa, nyt kun aluehallintovirastot, aikaisemmin lääninhallitukset, että jokainen saattaa vähän omiin kriteerein sitten suorittaa sitä esimerkiksi laitosten valvontaa. Et luoda sellaisia kriteerejä, joilla sitten se olisi yhdenmukaista, mikä on tietysti sekä lapsen että myös sitten palvelun tuottajan oikeusturvan kannalta välttämätöntä, että heitä kohdellaan sitten samoin edellytyksiin. Sitten oli monta muutakin tuollaista toimeksiantoa, johon ei siinä ajassa, siis muutama kuukausihan meillä oli aika esimerkiksi tämä, että luoda tällainen seuranta- ja raportointijärjestelmä, jolla saataisiin systemaattisesti tietoa sijoitettujen lasten hyvinvoinnista, niin eihän meillä sellaiseen ollut sitten aikaa, että heti niin kuin todettiin se mahdottomaksi. Ja sitten yksi oli tämä lasten ja nuorten, siis lastensuojelun asiakkaana olevien lasten niin oikeusturvan parantaminen, että esittää siihen keinoja. Ja sitten haluttiin erotella, että mistä me puhutaan silloin, kun me puhutaan lastensuojelun tai sijaishuollon valvonnasta. Että niin kuin nämä ulottuvuudet, että valvontahan voi kohdistua yksittäisen lapsen sijaishuollon toteutumiseen, se voi kohdistua tiettyyn yksikköön tai palvelujärjestäjän toimintoon. Esimerkiksi lastensuojelulaitos tietysti hyvin tyypillinen esimerkki, koska perhehoitohan meillä ei ole sillä tavalla valvonnan kohteena. Toki sitten lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kautta ja kunnan tämmöisen sopimusohjauksen kautta. Ja sitten palvelujärjestäjän, eli eihän se riitä, että me valvotaan lapsen lastensuojelun toteutumista ja sitä sijaishuollon yksikköä, vaan lisäksi myös sitten, että miten se kunta toimii, kun kunta sijoittaa lapsen, että toimiiko he lainmukaisesti, että myös heitä täytyy valvoa. Ja sitten siinä on vielä nämä ajalliset ulottuvuudet, eli tämä ennakollinen lupamenettely, sitten tällainen suunnitelmallinen, se, että se toiminnan aikainen valvonta olisi säännöllistä. Ja sitten myös tämä reaktiivinen, eli kun tulee tietoa epäkohtia, että miten niihin sitten puututaan, niin kaikki nämä elementit me siinä sitten haluttiin eritellä siinä raportissa. Ja keskeisenä periaatteena, en nyt lähde noita tuossa sen kummemmin luettelemaan, mutta toki meillä oli se lapsen oikeudet siinä se keskeinen periaate, että tarkastella sen näkökulmasta, että miten meillä sijaishuollossa parhaiten päästä siihen, että lapsen etu tai oikeudet toteutuu. Ja toki myös sitten, että muistuttaa aina, että sijaishuolto on siinä mielessä vähän omanlainen sosiaalihuollon toiminta-alue, että vaikka se on sosiaalihuoltoa, niin se on myös sellaista julkisen vallan käyttöä. Että siellähän puhutaan lapsista, jotka on otettu huostaan joko huoltajan ja hänen itsensä suostumuksella tai sitten vastentahtoisesti, että täytyy niin kuin siinä toteuttamisessa aina muistaa se, että miksi ne perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien toteuttaminen on tärkeää, varsinkin heidän kohdallaan. Ja meidän ehdotuksia oli sitä, että perhehoitoa pitäisi valvoa jollakin tavalla paremmin. Että me ehdotettiin, että kaikki lastensuojelulaitokset ja myös perhehoitajat rekisteröitäisiin rekisteriin. Et nythän meillä kehitetään sitten tätä lastensuojelulaitosten rekisteröintiä. En ihan tarkkaan tiedäkään, missä kohtaa se on menossa, mutta että ei varmaan toteudu tämä perhehoitajien rekisteröinti, mutta se oli meidän ehdotus. Ja sitten tietopohjan vahvistaminen, että meidän pitäisi saada se kuva, että minkälaista sijaishuollon palvelua meillä tällä hetkellä tarjotaan. Eihän meillä ole sellaista valtakunnallista tietoa siinä, että ketä palvelun tuottaa ja minkä tyyppistä palvelua meillä niin kuin valtakunnan tasolla tuotetaan. Ja silloin alkoi tulla näitä ensimmäisiä tuottamislakiesityksiä liittyen tähän sote-uudistukseen. Ja siellähän ilmeisesti edelleenkin on se että pelkkä rekisteröityminen palvelun tuottajaksi riittäisi. Et me vahvasti tuotiin siinä raportissa esille, että kyllä niin kuin tämmöinen lastensuojelun sijaishuollon palveluiden tuottaminen edellyttää sellaista lupamenettelyä. Ja ylipäätään tämmöinen tiedon kulku, että sitten niin kuin varsinkin monista laitoksista tuli esille se, että kun heillä on useista kunnista sijoitettuja lapsia, niin se tiedon kulku tarkastavan avin välillä ja kuntien välillä, sitten kun vielä sijoittajakunta ja sijoituskunta valvoo sitä toimintaa erikseen, että se tieto ei välttämättä mene sitten epäkohdista ja sitten tämmöinen yhdenmukainen rekisteri, johon voisi sitten lisätä näitä
tietoja siitä, että mitä eri käynneillä itse kukin toimija on sitten havainnut, niin vahvistaa sitä yhteistä tiedonmuodostusta. Ja toki tämä vertaisarviointihan meillä oli ilman muuta selvänä, että se on ihan välttämätöntä myös sitten laadukkaalle sijaisolon valvonnalle. Ja paljon puhuttiin noista kilpailutuskriteereistä, että niiden vaihtelu aiheuttaa myös sitten epätasaisuutta tai se, että eri kunnissa, eri kuntien sijoittamat lapset saattaa saada erilaista kohtelua. Ja tuo lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän rooli on siinä lapsikohtaisessa valvonnassa varmaan ihan kaiken A ja O. Et meidän lastensuojelulaki kuitenkin rakentuu hyvin pitkälti sen varaan, että se lapsen sijoittanut kunta ja sen lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä on, joka valvoo sitä lapsen sijaishuollon toteutumista. Ja eduskunnan oikeusasiamies on näissä viimeaikaisissa raporteissa mun mielestä hirveän hyvin kirjoittanutkin nämä, että se on nimenomaan se sosiaali, vaikka siis puhutaan epäkohdista laitoksesta, niin mikä sinänsä on myös toki lainvastaista, jos ei noudateta lastensuojelulain edellytyksiä, mutta myös sitten se, että jos sitten se sijaishuolto tai lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä ei ole valvonut sitä lapsen tilannetta, niin se on vähintään yhtä lainvastaista. Ja eduskunnan oikeusasiamies on sitten, että apulaisoikeusasiamies on sitten todennutkin, että viranhaltijan säännöllisesti tekemät henkilökohtaiset käynnit sijaishuoltopaikassa ja sitten lapsen henkilökohtainen kuuleminen on ihan välttämätöntä sille, että hän pystyy sitten valvomaan sen lapsen etua. Et ilman sitä lapsen henkilökohtaista tapaamista hän ei voi olla vakuuttunut siitä, miten lapsi voi. Ja apulaisoikeusasiamies on myös sitten tuonut useissa ratkaisuissa ja ihan tässä viimeaikaisessakin ratkaisussa sitä, että iästä riippumatta lapselle tulee antaa tietoa hänen oikeuksistaan ja siitä, että mihin olla yhteydessä, jos niitä oikeuksia on rikottu. Ja toki siis ihan itsestäänselvänä se lapsen kuuleminen valvonnassa on lapsikohtaisen valvonnan yksi edellytys. Ja sitten se, että lapsille tiedotettaisiin niistä heidän oikeuksistaan ja siitä, että mihin he voi olla yhteydessä, kun niitä oikeuksia siellä sijaishuollossa rikotaan. Että ihan yleisellä tasolla esimerkiksi valtakunnallisesti tulisi olla materiaalia, jota voi antaa lapsille. Ja sitten erilaisia verkkosivuja voisi olla, tai yksikin varmaan riittäisi, jossa kerrotaan lapsen oikeuksista lastensuojelussa. Plus sitten se, että kun yksittäinen lapsi siirtyy sijaishuoltoon, niin hän saa sitten sekä siltä omalta sosiaalityöntekijältä tietoa, niin esimerkiksi vaikka kirjallista materiaalia, mitä on sitten kyllä tuotettukin. Ja sitten ne osallisuusrakenteet ihan sen lisäksi, että yksittäinen lapsi kokee olevansa osallinen siellä sijaishuoltopaikassa, niin myös sitten siellä, että esimerkiksi laitoksissa olisi osallisuusrakenteita, mitkä tukisivat sitä, että lapset, siis sellaisia aitoja osallisuusrakenteita. Ja toki myös sitten perhehoidossa, että perhehoidon laadun kehittämisessä tulee yhtenä elementtinä olla se lapsen osallisuus. Ja sitten niin kuin kunnissa ja jatkossa ehkä maakunnissa niin kerätä säännöllisesti palautetta eri menetelmiin sitten, että miten lapset kokee lastensuojelun sijaishuollon ja lastensuojelun ylipäätään palvelut. Ja pyydettiin pieni katsaus tulevaisuuteen. Mä en ole ehkä välttämättä ihan oikea ihminen, kun en tiedä ihan mitä kaikkea on meneillään, mutta käsittääkseni tällä viikolla on lastensuojelulain muutosesitys menossa eduskuntaan. Ja siellähän on vahvasti sellaisia uusia säännöksiä, jotka vahvistaa tai niiden tarkoitus on vahvistaa lapsen itsemääräämisoikeuden vahvistamista. Ja ministeri Saarikkohan lupasi, ja en ole ihan tietoinen tästä, mutta että ilmeisesti siellä on tämä, että avien tulee kuulla lapsia valvonnassa. Että se tulisi ihan lakisääteiseksi ja ilmeisesti aika nopeallakin aikataululla sitten voimaan. Ja eli sitä kautta tämä itsemääräämisoikeus vahvistuisi. Ja toisaalta sitten onhan meillä alkanut tulla tällaista rekisteritietoa sijoitettujenkin lasten hyvinvoinnista, esimerkiksi kouluterveyskyselyn kautta. Ja uskoisin, että varmaan sitä tullaan sitten, kun meillä on nyt tämä rekisteri ja tilastotutkimus kehittyy, niin varmasti siinä niin kuin tullaan sen yhteydessä saamaan sit paremmin tietoa. Ja sitten just nämä laatukriteerit ja sitten se perhehoidon mallitoimintaohje, joka toimisi pohjana mallina sitten kuntien perhehoidon toimintaohjeille, niin on omiaan sitten vahvistamaan laatua. Että toki ne on
suositustasoisia, mutta että kyllä minä olen ollut aistivina niin, että hyvää tahtoa olisi saada sellaisia valtakunnallisia kriteereitä, joita moni sitten voisi käyttää siinä omassa toiminnassa. Ja toki sitten, jos miettii tulevaisuutta, niin että jos meillä nyt sitten nämä avit lakkautetaan ja Valvirat ja avit yhdistetään tuohon Luovaan, johon toki olisi tulossa sitten muitakin tehtäviä kuin sosiaalihuollon valvonta, niin ehkä sitten päästä sellaisesta valtakunnallisesta hajanaisuudesta tai alueellisista tällaisista epätasaisuuksista pois se olisi sellaista yhdenmukaista valvontaa, että ainakin se rakenteena olisi siihen omiaan. Tämä on varmaan aikakin alkaa. Ja sitten suuri haaste on tietenkin tämä, että miten tämä sote-uudistus, jos se toteutuu, niin toki se sitten valvonnallekin tuo aivan uusia näkökulmia. Tavallista arkea ja kilttejä aikuisen, mutta se on ihana tämä Perhehoitoliiton nämä lasten suositukset perhehoitoon, että lukekaa ne. Kiitos. Ei mulla muuta. Joo, kiitos paljon Jaana tästä katsauksesta vähän taaksepäin ja Lapen aikaiseen ja eteenpäin. Sen verran voisin mainita, kun Jaana tuossa puhui tästä yksikkörekisteristä, se saattaa olla osalle teistä tuttua, mutta tosiaan sijaishuollon valtakunnallista yksikkörekisteriä ollaan viemässä eteenpäin Lapen aikana, ja nyt tällä hetkellä se on semmoisessa vaiheessa, että tehdään selvitystä teknisistä toteutusmahdollisuuksista ja kustannuslaskelmia, ja tuossa tuli esille, että myös perhehoitajien rekisteröinti olisi hyvä toteuttaa tai olisi välttämätöntä, niin siitä rekisterihankkeesta voisin sen verran sanoa, että on tärkeää, että saadaan luotua alusta, ja sitten kun alusta on olemassa ja se on valtakunnallisesti käytössä, niin mikään ei estä sitä, että sinne tuodaan lisämoduuleja ja erilaisia asioita.